Good morning, everyone, and welcome to this Market in Finland webinar that is titled Travel Marketing, Creativity, Experience and Channels. And we have today four speakers. We are very pleased to have all of you here. At first, we are going to hear from the Business Finland's Visit Finland's Kaisa Kotonen, who is going to talk about virtuaaliset elämykset matkailuliiketoiminnassa ja kansainvälisessä matkailumarkkinoinnissa. Ja myöskin Sustainable Travel Finland -ohjelmasta kuulemme. So this is actually English and Finnish speaking webinar. We have two sessions in English and two in Finnish. And after Kaisa, we have Vesa Vuorinen from Tampere Ammattikorkeakoulu, TAMK, Tampere Polytechnic. And Vesa is going to talk about virtuaaliset elämykset matkailuliiketoiminnassa ja kansainvälisessä matkailumarkkinoinnissa Virma-hanke, which is very interesting also. And then we have Agnieszka Olek and Paul Swallow from Levi Foxwires, which is a hotel business in Levi. And after that, we have the Spanish tourist office and Julio E. Jimenez Novella, who is going to talk about remote working and tourism trends in Spain. So we have very interesting topics today. And as we usually do, we are making a recording of this webinar, and the audience is welcome to ask questions by writing them to the questions panel, and I'll ask them from our speakers later on. But Kaisa, you can start. Thank you. Very nice to be here. And niin, anteeksi. Tosiaankin hyvää huomenta. Mä meinasin ruveta jatkaa nyt englanniksi, mutta tosiaan puheenvuoro on suomeksi. Ja tämä oli matkailun digikehittäminen, sitten kestävä kehitys ja meidän Sustainable Travel Finland -ohjelma, mitä käsittelen esityksessä. Ja sisältönä on hieman ensin oma esittely ja vähän taustaa, mikä Visit Finland -organisaationa, sitten meidän digikehittämisen fokuskohteita kestävästä matkailusta ja tosiaan meidän STF-ohjelmasta kerron. Ja mä oon tosiaankin Kaisa Kosonen ja vastaan digitaalisesta kehittämisestä Visit Finlandilla, mikä on Business Finlandin yksikkö. Meitä on siellä pieni digikehittämisen tiimi ja kuulun tällaiseen Business Development-yksikköön. Eli pääfokuksena on meidän matkailuliiketoiminnan kehittäminen ja siellä kestävyys ja digitaalisuus ja tiedolla johtaminen on isoimmissa fokuksissa. Ja Visit Finland-organisaationa ennen vanhaan olimme MEC, eli matkailuedistämiskeskus, ja siihen niin kuin tavallaan edelleenkin pohjautuu tietyllä tapaa meidän fokus, että edistämme kansainvälistä matkailua Suomeen. Se tarkoittaa sitä, että markkinoidaan Suomea kansainvälisille matkailijoille. Ja sitten on tämmöistä myynnin edistämistoimintaa ympäri maailmaa meidän fokusmarkkinoilla. Ja sitten tosiaan tämä yksikkö, mistä mä olen, niin meillä on sitten täällä Suomessa liiketoiminnan kehittämistä. Ja meidän tiimin asiakkaita ja yhteistyökumppaneita on Suomessa toimivat matkailuyritykset ja matkailudestinaatiot, joilla on kiinnostusta kansainvälisillä markkinoilla toimia ja hakea kansainvälisiä matkailijoita Suomeen. Ja Visit Finlandilla meillä on tässä niin kuin oikeastaan korona-aikana vielä entisestäänkin niin kuin kirkastunut se meidän missio ja visio liittyen tähän kestävään kehitykseen. Ja meillä on tavoitteena, että Suomi on johtava kestävän matkailun kohdemaa. Eli kaikki meidän toiminta pohjautuu kestävän kehityksen periaatteisiin. Ja siihen panostetaan vahvasti. Ja meillä on tämmöinen, tässä on pari slaidia, mä käyn tosi nopeasti läpi, mutta meidän niin kuin strategiasta, mikä tuossa 2021 kesällä on päivitetty, niin siinä tosiaankin kestävän matkailun kehittäminen tämä meidän Sustainable Travel Finland -ohjelma ympärille on yksi tärkeimmistä toimenpiteistä, ja se, että sidotaan se kestävän kehityksen toiminta kaikkien meidän tekemiseen, että markkinointiin ja sinne myynnin edistämispuoleen myös, että tuodaan esille kaikessa sitä, että Suomi on kestävä matkailukohde. Digitalisaatio, mikä on mun niin kuin päätoimenkuva,
ja sen edistäminen, niin se on yksi näistä strategisista kulmakivistä. Ja käyn tässä kohta läpi, mitä kaikkia toimenpiteitä siellä on, mutta ennen kaikkea se on Suomen matkailualan digiosaamisen kehittämisen nostamista, mitä me halutaan tehdä ja sille on tarvetta erinäisten tutkimusten ja kyselyiden perusteella edelleen. Mutta sitten tästä digitalisaatiosta ja mihin me tässä fokusoidutaan, niin se on monikanavainen löydettävyys, monikanavainen ostettavuus ja sitten yleisemmin digitaalisen osaamisen ja digitalisaation hyödyntämisen nostaminen meidän toimialalla. Ja matkailutoimijoille siellä linjoilla varmasti on tuttua, ja tämä tietysti koskee myöskin muuta ostamista ja digitaalista ostamista, mutta tämmöinen niin kuin digitaalinen asiakaspolku, se ajatellaan, että ensin on se unelmointi- ja haaveiluvaihe, sitten siirrytään suunnittelemaan ja vertailemaan, sitten tehdään varauksia tai ostetaan niitä palveluita, sitten ollaan matkan päällä ja matkan jälkeen, ja tätä koko polkua kun miettii, niin siellä on niin kuin satoja ja satoja tämmöisiä kosketuspintoja matkailijoihin, mitkä on nykyään pääosin digitaalisia. Ja siellä niin kuin unelmointi- ja haaveiluvaiheessa siellä korostuu vaikka yhä edelleen vielä toistaiseksi ainakin Googlen ja muiden tämmöisten hakukoneiden haut, mistä voi päätyä yritysten verkkosivuille löytämään tietoa, esimerkiksi sosiaalinen media yhä vahvemmin ja vahvemmin mukana, ja nuoremmat sukupolvet jo ohittaa Googlenkin ja hakee TikTokista tietoa. Sitten erilaisia matkailusivustoja, voi olla ihan tällainen visitfinland.com-sivustokin, mitä me ylläpidetään, sitten alueellisia destinaatiosivuja, erilaisia matkailumedioita ja tietysti matkailudigitaalisia lehtiä ja muuta. Tässä pinnassa pyöritään tosi paljon tässä unelmointi- ja haaveiluvaiheessa. Sitten siirrytään katsomaan arvosteluja, kun alkaa löytyä sellaisia kohteita tai yrityksiä, mitkä voisivat olla kiinnostavia. Matkailijat nykyään löytää reaaliaikaista tietoa siitä, että miten siellä on muilla matkailijoilla sujunut edelliset reissut ja millaisia kokemuksia heillä on. Ja näitä löytyy esimerkiksi TripAdvisorista ja Google-arvosteluista. Sitten siinä kohtaa myöskin matkailijat usein käy katsomassa yrityksen omia verkkosivuja, joten se kotipesä kannattaa olla kunnossa, että on vakuuttavan näköinen yritys ja tulee semmoinen luotettava fiilis. Sitten varsinaiset ostokset. Iso osa matkailijoista preferoi heille tuttuja kanavia. Ne voi olla online-matkatoimistoja, kuten Expedia, Booking.com, joko on valmiiksi syötetty luottokortit ja yhteystiedot, niissä on tosi helppoa se ostaminen. Mutta sitten toisaalta toiset tykkää siinäkin mielessä tukea sitä matkailuyritystä, että jos on hyvännäköiset nettisivut ja sinne päätyy helposti, niin tykkää ostaa suoraankin. Että sekin on yksi vaihtoehto. Ja toki sitten hintavertailuja tehdään tämmöisissä metahakukanavissa. Ja matkan aikana sosiaalinen media itselleen korostuu, missä sitten jaetaan tätä tietoa. Mutta tämä on tosiaan tosi moninainen tämä digitaalisten kosketuspintojen kenttä, ja se matkailija asiakaspolku ei ole suinkaan oikeasti näin lineaarinen, vaan siellä tapahtuu pomppimista eestaas ja mielet muuttuu ja tuleekin joku uusi matkakohde mieleen. Mutta pääpointtina tässä on se, että me uskotaan, että monikanavainen löydettävyys, se, että Suomi matkakohteena, meidän eri destinaatiot Suomen sisällä ja sitten meidän matkailuyritykset, että ne on löydettävissä monissa eri kanavissa, niin se luo kysyntää. Ja vastaavasti monikanavainen ostettavuus luo sitten myynnin kasvua. Eli me toivotaan, että mahdollisimman moni matkailuyritys olisi monesta paikasta ostettavissa, ei pelkästään jonkun yhden kanavan kautta. Niin se on sitten innostavampi kokonaisuudessaan se Suomi matkakohteena, kun on paljon tarjontaa. Ja mitä työkaluja meillä sitten on tämän monikanavaisen löydettävyyden edistämiseen? Yksi työkalu, mihin me ollaan panostettu paljon, on tällainen Data Hub, mikä on tällainen suomalaisen matkailutiedon tietokanta. Ja siellä meillä on tällä hetkellä jo, pian alkaa olla pari tuhatta matkailuyritystä ja yli 6000 matkailutuotetta. Ja se on käytännössä ihan vain tietokanta tai tietovaranto, mihin yritykset voi syöttää heidän tietojaan
mutta se idea siinä on se, että sen kautta sitä tietoa jaetaan rajapinnan kautta lukuisiin eri kanaviin ja yritysten ei tarvitse sitten niin moneen paikkaan itse syöttää sitä tietoa, että se helpottaa, kun sä oot siellä datahubissa, niin silloin sä näyt Visit Finlandin sivuilla ja markkinointikampanjoissa. Yhä useammassa tapauksessa myös sen oman alueorganisaation, eli sen oman alueen Visit-organisaation sivuilla ja sitten myöskin erilaisissa kansainvälisissä kanavissa. Siellä on nyt yli 26 kanavaa, jotka hyödyntää jo tätä tietokantaa. Ja sen ihan tällainen tosi yksinkertainen käyttöliittymä, mihinkä yritys voi rekisteröityä ja kirjautua ja sit ylläpitää niitä tuotetietojaan. Ja oman alueen sitten kuraattori, eli se on se oman alueen destinaatioorganisaatio, visit-organisaatio, niin siellä on sitten edustaja, joka kuratoi niitä tietoja ja kyselee, jos on jotain päivittämistarvetta tai tuntuu, että joku tieto ei ole tarpeeksi kansainvälisille matkailijoille suunnatulla tavalla kirjoitettu. Ja sitten se julkaistaan sinne tietokantaan ja tosiaan se on sitten rajapinnan kautta eri kanavien käytettävissä. Tässä on ihan esimerkiksi meidän visitfinland.com verkkosivuilta. Siellä on tämmöinen All Things to Do-osio, missä pystyy sitten matkailija hakemaan sen tyyppisiä asioita, mikä häntä kiinnostaa. Ja sitten nämä tuotekortit tulee esille. Ja samoin erilaisissa meidän artikkelisisällöissä niin nostetaan sitten täältä tietokannasta niitä relevantteja tuotteita. Sitten on esimerkiksi melko uutena tämmöinen kanava kuin Rolling, mikä on tällainen kansainvälinen outdoor-elämyksiin keskittyvä sivusto, niin hekin otti käyttöön tämän datahubin ja me toivotaan, että yhä enemmän tämän tyyppisiä datan hyödyntäjiä on. Tämähän on matkailuyrityksille ilmasta ottaa datahub käyttöön ja laittaa ne tiedot sinne. Ja samoin se tieto on ilmasta näille eri toimijoille, jotka haluaa sitä hyödyntää. Että me koetaan, että me ollaan se ylläpitäjä ja panostetaan sillä tavalla siihen monikanavaisuuteen. Mahdollistetaan tämmöinen tiedon hyödyntäminen myös näille eri kanaville. Ja sitä koko ajan ylläpidetään ja pienkehitetään. Esimerkiksi on tulossa kohde- ja aluesisältöjä mukaan ja just on tullut tämmöisiä tuoteryhmätyökaluja, missä pystyy kokoamaan vaikka eri teemoihin liittyviä tuotekoreja ihan sieltä datahubin päästä hakemaan sen rajapinnasta. Ja meillä on oma product owner, meidän Tuomar Mäki, joka ylläpitää datahubia. No sitten mitä työkaluja ja palveluja meillä on tukemaan tätä monikanavaista ostettavuutta. Tämä matkailun jakelukanavakartta on varsin moninainen ja monimutkainen. Jo siinä slaidilla, missä esittelin sitä ostopolkua, niin oli sitä, että miten paljon erilaisia kosketuspintoja ja digitaalisia kanavia. Ja tässä jakelukanavakartassa tosiaan on näitä erilaisia online-matkatoimistokanavia, sitten on hakukoneita, sosiaalista mediaa. Ja sitten täällä alla tästä kartassa näkyy vielä erilaista tämmöistä varausteknologiaa. Ja me ymmärretään, että se voi olla vähän työlästäkin matkailuyrittäjille etsiä ja tietää, mikä olisi heille niin kuin tärkeimmät kanavat tai toimivin varausjärjestelmä. Niin me ollaan nyt toiseen kertaan niin kuin ollaan päivitetty tämmöinen opas, missä käydään läpi varausjärjestelmät ja niiden toiminnallisuudet. Et sen tarkoitus on edesauttaa matkailuyrityksiä valitsemaan heille toimivia varausjärjestelmiä. Ja sitten samaan aikaan meillä 6.6. kumpikin nämä julkaistaan, niin julkaistaan tämmöinen digitaalisen myyntikanavien ja kanavastrategiaopas, missä käydään läpi nämä tärkeimmät myyntikanavat, niiden bisnesmalli, millaisia tuotteita, mitkä on niiden fokusmarkkinat, että sieltä pystyy sitten myös yritys katsomaan, että mitkä voisivat olla heille relevanteimpia kanavia. Joskin, kun mitä globaalimmin haluaa toimia, niin sieltä korostuu ihan selkeästi ne muutama isoin, että se on käytännössä aina se Booking ja Expedia ja TripAdvisor, mitkä on ne, mitkä kannattaisi olla ainakin kunnossa, jos kansainväliset markkinat kiinnostaa. Mutta niistäkin sitten tarkempaa tietoa ja sitten ohjeita siitä, että miten voi miettiä tämmöistä niin kuin jakelukanavastrategiaa. No sitten toinen tämmöinen palvelu, mitä meillä on tämän, niin kuin kehitetty tässä kevään aikana, tämmöinen digiloikka bootcamp-konsepti. Ja näitä alueet voi tilata meiltä ja
meillä oli ensimmäiset pilotit tässä toukokuussa. Ja näissä käytännössä kootaan ryhmäyrityksiä, tehdään sellainen alkukartoitus, että miten ne on näkyvissä, sen alueen yritykset eri näissä tärkeissä digikanavissa. Sitten pidetään tämmöinen bootcamp-työpajapäivä, missä yhdessä tehospurtinomaisesti päivitetään ja ylläpidetään ja lisätään niitä tietoja näihin tärkeimpiin valittuihin kanaviin. Ja sitten tehdään seurantaa, että miten se vaikuttaa sen alueen löytymiseen ja sen alueen yritysten löytymiseen ja varattavuuteen. Että tämmöisiä niin kuin tehostettuja diginäkyvyyden edistämisen päiviä. Ja 2 ensimmäistä pilottien päivä oli ainakin ihan lupaavia, että saatiin paljon aikaa ainakin TripAdvisor ja Google ekosysteemeistä päivitettyä tietoja. Jos siellä linjoilla on yrityksiä, ketä tämä kiinnostaa, niin voi olla oman alueorganisaation yhteydessä, että pian julkaistaan niin, että alueet voi meiltä ruveta tilaamaan tämmöistä päivää. Sitten tämä digitaalisen osaamisen nostaminen ja kehittäminen. Siihen meillä on päivitettynä parhaillaan, ollaan saatu just nyt käydään läpi materiaalia, mutta tämmöinen Digiloga ABC-koulutus 2.0. Me tuossa 2020 keväällä julkaistiin ensimmäinen versio tämmöisestä koulutuskokonaisuudesta. Ja nyt oli sitten aika päivittää. Toki koko ajan niin kuin nämä eri kanavat ja digitaaliset mahdollisuudet muuttuu, niin tämä on useamman päivän, että noin 5-6 päivän koulutuskokonaisuus, missä on myös sitten tämmöisiä ns. Kotitehtäviä, että missä yritys itse sitten oikeasti hoitaa näitä asioita kuntoon siellä omissa järjestelmissään, niin siinä ihan käydään alusta asti, että miten se digitaalinen löydettävyys ja asiakaspolku on kunnossa, miten sen saa kuntoon, käydään läpi tätä ekosysteemiä ja myyntijärjestelmiä. Sitten digitaalista jakeluostettavuutta vielä tarkemmin, digitaalista markkinointia, asiakkaan kuuntelua ja asiakaskokemuksen kehittämistä. Ja sitten vielä lopuksi vähän yhteenvetoa ja sitten katsotaan vähän tulevaisuuteenkin ja mitä esimerkiksi nyt kun seuraava puheenvuoro liittyy tähän virtuaalisuuteen, niin että mitä mahdollisuuksia sieltäkin voisi löytyä. Toki jo nyt eikä vain tulevaisuudessa. Ja noi koulutukset on myös sellaisia, että alueet voi tilata sen alueensa yritysryhmille. Ja se on oikeasti vähän vaativa, kun se on useamman päivän juttu, mutta niitä, mitä yrityksiä on aikaisemmin osallistunut, niin ne on oikeasti kyllä saanut asioita oikeasti eteenpäin. Sitten meillä on tämmöisiä digipäiviä, erityisesti nyt, kun julkaistaan näitä eri oppaita. Niin 6.6. esimerkiksi on kaikille avoin tilaisuus Helsingissä. Nyt varmaan alkaa pikkuhiljaa olla täynnä, mutta meidän kanavia seuraavalla, meidän verkkosivuja ja tilaavalla uutiskirjeen, niin saa sitten kutsuja näihin tilaisuuksiin. Sitten meillä on tulossa tekoälyhyödyntämiseen liittyviä pilotteja. Toinen kesäkuuta on ensimmäinen ja elokuussa toinen. Ja sitten elokuun lopulla tulee sitten tämmöinen webinaarikin aiheesta, missä näiden pilottien oppeja jaetaan muille ihan ChatGPT:n käyttänyt ensi vaiheessa. Ja miten siitä saa hyödyt irti, on tässä ensimmäisessä pilotissa aiheena. Ja myöskin yritysparrausta pienyritysryhmille tällaista jakelukanavaa ja digimyynnin edistämisen sparrausta tarjotaan. Vielä nyt, kun meillä on tämmöistä ekstra rahoitusta tähän koronatoipumiseen, minkä kautta voidaan tarjota tämmöistä tiiviimpää sparrausta. Et nyt on paljon toimenpiteitä. Ja mitkä ne tärkeimmät pointit tästä koko digikehittämisestä on, niin tosiaan se, että monikanavainen löydettävyys luo kysyntää, monikanavainen ostettavuus luo sitä myynnin kasvua, ja sitten tuetaan matkailuyrityksiä digitalisaatiossa ja osaamistason nostossa. Sitten palataan vähän tähän kestävyysasiaan, että miksi tämä kestävyys sitten on niin fokuksessa. Ja mikä tämä meidän Sustainable Travel Finland-ohjelma on pähkinänkuoressa. Miksi matkailuyrityksen kannattaa tehdä kestävyystyötä? Ja tavallaan sekin, että miksi me koko Visit Finland ollaan päätetty, että se on tärkeä asia. No, kestävä kehitys on kehitystä, joka tyydyttää nykyhetken tarpeet, viemättä tulevilta sukupolvilta mahdollisuutta tyydyttää omat tarpeensa. Tähän se tavallaan kiteytyy ja se niin kuin käsittää sekä taloudellisen ajatuksen, että pitää olla tietysti sen liiketoiminnan näkökulmasta
taloudellisesti kestävää sen toiminnan sosiokulttuurisuuden, eli sen, että huomioidaan, että sekä matkailijat että tämä liiketoiminnassa mukana olevat yritykset ja henkilökunta, että myöskin sitten paikalliset huomioidaan, ja se on niin kuin kaikille järkevää se liiketoiminta. Ja sitten tämä ympäristöllinen näkökulma totta kai, ja erityisesti kun täällä pohjoisella pallonpuoliskolla ollaan, mistä vaikutukset varmaan tulee olemaan mitä merkittävämpiä ilmastonmuutokseenkin liittyen, niin toki halutaan sitten tehdä kaikkemme, että saadaan meidän ainutlaatuinen luonto ylläpidettyä. Ja vastuullinen matkailuyritystoiminta on kestävää ja kannattavaa liiketoimintaa, ja siinä huomioidaan yrityksen suorat ja epäsuorat vaikutukset ympäröivään yhteiskuntaan. Ja mitään semmoista maalia tässä ei ole varsinaisesti, että tämä on vain jatkuvaa työtä, toki ihan sama kuin tuossa digitaalisuudessakin, ja koen, että digitaalisuus mahdollistaa myös tätä kestävää kehitystä paljon. Ja tämä markkinakin on muuttunut, kestäville palveluille ja tuotteille on myös yhä enemmän kysyntää. Booking.comin raportin mukaan 81% maailman matkailijoista pitää kestävää matkustamista jo elintärkeänä. Yli puolet sanoo, että pandemia ja ilmastonmuutos on saanut heidät haluamaan matkustaa tulevaisuudessa kestävämmin. Ja yli puolet matkailijoista valitsisi mieluummin majoituspaikan, jolla on kestävyydestä kertova sertifikaatti. Että nämä on ihan viimeisen 10 vuoden aikana muuttunut tosi radikaalisti, nämä myöskin näihän kuluttajien aidot toiveet ja toimenpiteet sen suhteen, että miten he varaa matkoja, joten ihan silleen kaupallisestakin näkökulmasta kannattaa olla kestävässä kehityksessä mukana. Ja me ollaan lanseerattu tämmöinen Sustainable Travel Finland-ohjelma, ja meillä on tavoitteena tehdä kestävyydestä matkailun uusi normi, että se on niin kuin se perusoletus, että kaikessa toiminnassa huomioidaan sekä se luonto, että sitten taloudellinen, että se sosiokulttuurinen kestävyys. Tässä vielä eri slaidilla tämä sama asia, ekologinen, kulttuurinen, sosiaalinen, taloudellinen kestävyys huomioitu tässä meidän ohjelmassa. Ja tämä on tämmöinen 7 askeleen polku, ja se tarjoaa matkailuyrityksille työkalut matkailun kestävään kehitykseen. Et siinä ensin on tämmöinen sitoutumisvaihe, missä oikeasti pitää olla ihminen sieltä yrityksestä, joka sit hoitaa sitä. On se päävastuullinen siitä kestävästä kehityksestä, ja toki pitää olla sitten tämmöinen tiimi, että se ei ole vain jonkun yhden koordinaattorin harteilla se iso niin kuin strateginen muutoskin kenties siellä yrityksessä. Sitten pitää kasvattaa osaamista. Meillä on tähän semmoinen e-learning-kokonaisuus. Ja sitten yritys tekee kehityssuunnitelman, mikä on tosi kattava suunnitelma, että miten nämä kaikki eri aspektit huomioidaan. Sitten harjoitellaan vastuullisuusviestintää, eikä vaan harjoitella, vaan myös toteutetaan. Yrityksellä tulee olla joku tällainen virallinen kestävyyssertifikaatti, kuten esimerkiksi Green Key on usein majoitustoimijoilla. Ja sitten pitää vielä todentaa ja mitata, ja me hyödynnetään tällaista, niin kuin, meillä on tämmöinen indikaattorikysely näille yrityksille. Meillä on ihan tällainen niin alusta, mistä tämä koko kestävä kehityksen ohjelma toimii, ja sitä kautta me kerätään yrityksiltä tietoa siitä, miten he niin kuin, toteuttavat tätä kestävyyttä, ja saadaan myöskin sitä kautta sit raportoitua sitä eteenpäin, että miten tämä kestävä kehitys meidän matkailuliiketoiminnassa ihan todellisuudessa etenee. Ja se on jatkuvaa kehittämistä tämä polku. Ja STF-ohjelman edut yrityksille pähkinänkuoressa. Toki ensinnäkin se, että se kestävä matkailuliiketoiminta on kannattavaa liiketoimintaa, mutta sitten me tarjotaan tämä työkalupakki, mikä auttaa siinä, että sä pystyt etenemään tällä polulla, ja se tarjotaan uusinta tietoa, että jokaisen ei tarvitse itsekseen ihmetellä ja miettiä, että miten tämän asian kanssa työskentelisi, vaan toimitaan yhtenäisellä tavalla. Ja sitten nämä yritykset, ketkä saa tämän meidän STF-merkin, eli ne kulkee tämän 7 askeleen polun läpi, niin me tarjotaan sitten markkinointitukea ja lisänäkyvyyttä meidän kanavissa. Ja yhä enemmän ja enemmän sekä niin kuin vaikka meidän PR-matkoja, kun tulee median edustajia Suomeen, niin referoidaan näitä STF-yrityksiä
että myöskin meidän markkinointikampanjoissa nostetaan niitä esille. Ja sitten alkaa olla tämmöisiä myynnin edistämistilaisuuksiakin, mihin otetaan mukaan ainoastaan yrityksiä, keillä on tämä STF-merkki. Ja tämä tosiaan tälle kehityspolulle lähteminen ja merkin hakeminen, ne on ilmaisia yrityksille, ne vaatii sen sun oman panostuksen ja se on aika vaativa, että se ei ole ihan pikaisesti suoritettu, mutta ehdottomasti suosittelemme sitä kaikille. Ja Sustainable Travel Finland -merkki takaa, että matkailuyritystä kohde on sitoutunut kestäviin toimintatapoihin ja kehitykseen. Tässä on screenshot eiliseltä tuolta meidän STF tämmöisestä Power BI-raportilta tuolta meidän verkkosivuilta, missä seurataan, että minkä verran meillä on yrityksiä mukana. Ja tällä hetkellä siellä on 1048 yritystä ja neljäsosa niistä on nyt saavuttanut tämän merkin. Se ehkä kuvastaa sitä, että se tosiaan on vaativa se polku, että se ei ole mikään tämmöinen markkinoinnillinen vaan merkki, vaan se on ihan aidosti, että se pitää olla syvästi mukana tässä toiminnassa. Ja matkailudestinaatioista 4 on tällä hetkellä saavuttanut tuon merkin. Destinaatiolle se on vielä astetta vaativampi, koska puolet alueen yrityksistä tai heidän niin kuin toiminnassa mukana olevista yrityksistä pitää olla myöskin tässä ohjelmassa mukana merkin saavuttaneina, että alue voi saada sen. Tässä on tällainen screenshot meidän ensimmäisestä kestävän matkailun tilaraportista. Ja tästä me ollaan tosi ylpeitä, että tosiaan se kaikki tieto, mitä me myös yrityksiltä kerätään sillä polulla siellä Sustainable Travel Finland -alustalla, niin siitä me saadaan sitten tämmöistä ihan uudenlaista matkailun, matkailun mittareita käytännössä. Perinteisesti ihan toimialalla meillä on mitattu menneitä huoneöitä ja tuotettua liikevaihtoa, mutta nyt me voidaan mitata myös erilaisia asioita, kuten vaikka, että miten iso osa matkailuyrityksistä on ympärivuotisia. Tarkoittaa toki myös sitä, että yhä enemmän vakituisia työpaikkoja. Esimerkiksi sitä, että miten iso osa tekee toimenpiteitä veden kulutuksen vähentämiseksi ja sidosryhmien tyytyväisyydestä, että onko matkailualueella asuvat ihmiset tyytyväisiä siihen matkailuelinkeinona. Kokeeko he, että he pystyvät vaikuttamaan siihen, että tällaiset asiat on myös mitattavissa ja niistä aletaan saada dataa ja voidaan sitten, jos huomataan jotain huolestuttavaa, niin tehdä panostuksia sen eteen, että asiat menevät oikeaan suuntaan. Ja yhteenvetona näistä meidän kestävyydestä, digitalisaatiosta ja yleisesti tästä datasta ja tietoon pohjautuvasta johtamisesta, niin nämä kaikki, kun vedetään yhteen sekä me niin kuin Visit Finlandilla tiiviisti viedään näitä asiat yhteen ja toivotaan, että kaikki yritykset pohjaa heidän toimintansa myös näihin periaatteisiin, niin uskotaan, että me ollaan älykkäämpiä ja menestyneempiä sitten toimialalla. Kiitoksia kuulijoille. Tosi paljon kiitoksia, Kaisa. Täällä on kysymys, että mitä arvelet, että millaista ajallista panostusta tähän ohjelmaan osallistuminen edellyttää? No kyllä se vaatii ajallista panostusta, varmaan riippuu yrityksestä. Mä en suoraan sanottuna tiedä, mulla on kollegoita, ketkä on tiiviimmin mukana tässä STF-ohjelmassa kuin minä, mutta kyllä se vaatii niin kuin ihan merkittävästi aikaa. Ei me varmasti ihan koko päivästä työroolia vie, mutta kyllä se niin kuin pitää varata ihmisen ei voi lisätä jonkun niin kuin työn lisäksi, vaan että kyllä siihen pitää niin kuin varata. Ja varsinkin varmasti se, että ensimmäisen kerran suorittaa sen, koska silloin sulla on niin paljon opittavaa. Sitten kun sä ensimmäisen kerran saavutat sen, niin sen jälkeen sä voit uusia. Sitten pitää vaan päivittää aina vuositasolla tämmöisen indikaattorikyselyyn tietyt tiedot. Niin se ei enää sitten vie niin paljon aikaa. Mutta kyllä mä uskoisin, että alussa vaatii niin kuin useampia työpäiviä, että sä saat suoritettua niitä ilman kokonaisuuksia ja kerättyä. Mietit niitä tietolähteitä, että mistä sä saat sun niin kuin energiakulutuksen ja niin edelleen, varsinkin se toimintasuunnitelman kirjoittaminen, että kyllä se vaatii. Hienoa. Enkä kyllä vastannut, että miten paljon ihan tasan tarkkaa. Hyvä. Siirrytään eteenpäin. Seuraavaksi meille puhuu Virma-hankkeesta Vesa Vuorinen Tamkista. Minä laitan Vesan tästä esiintyjäksi. No niin.
Mäpä tota laitan tuosta nyt tuon mun kameran päälle ja sitten mä laitan vielä tuota ton kanssa sitten tämän esityksen. Näettekö sitä nyt sitten esityksen kanssa? Nyt näkyy esitys vielä, kun laitat. No niin, nyt näyttää hyvältä. No niin, loistavaa. Kameras. Elikkä... No niin, kaikki toimii. Ole... Joo, mahtavuutta. Nyt kato, nyt toimii. Vähän heittelee tuo näköjään tuo kamera, mutta tuota, ole hyvä. Okei, no niin, mäpä kokeilen, että katsotaan, lähteekö liikenteeseen. Joo, hei, oikein mukavaa aamupäivää täältä Saksan maalta. Tässä on tämä Virma-hankkeen tämmöinen etätoimisto täällä, missä mä oon tällä hetkellä täällä Leipzigissä hommissa. Ja tota, tänään olisi tarkoitus puhua teille ehkä markkinoinnillisesta näkökulmasta ja kertoa vähän näistä virtuaalisista hankkeista tai virtuaalista jutuista, elämyksistä, tuotteista, mitä ollaan nyt sitten tutustuttu ja mihin me ollaan tutustuttu. Mun nimi on Vesa Vuorinen, mä oon Tampereen ammattikorkeakoulun lehtori ja Virma-hankkeen projektipäällikkö. Ja ensimmäiseksi ihan lyhkäisesti, että mikä ihme oli Virma-hanke tai on Virma-hanke. No totta kai ei varmaan tarvitse arpoa hirveästi, että minkä takia me ollaan olemassa, että koronapandemiahan vei 80% ehkä enemmänkin yhtäkkiä matkailualojen liikevaihdosta, jolloin tuli iso ongelma. Asiakkaita ei enää tullut palveluiden pariin, ruvettiin miettimään uusia mahdollisuuksia. Ja me oltiin aikaisemmin jossain vaiheessa ehdotettu tämmöistä virtuaalimatkailuhanketta, mutta ei saatu siihen silloin rahoitusta, mutta sitten tämä pandemia ikään kuin avasi sitten tämän tarpeen aika radikaalisti, aika nopeasti ja meillä oli silloin jo niin kuin suhteellisen hyvin suunniteltu, että mitä me voitaisiin tehdä, niin päästiin kanssa aika nopeasti sitten tähän toteutusvaiheeseen. Ja meidän hankkeen tavoite oli miettiä sitä, että saataisiko tämmöisestä virtuaalimatkailusta ja digitaalisesta niin uutta liiketoimintaa. Ajateltiin jo hankkeen alkujaisissa, että jossain vaiheessa se pandemia nyt todennäköisesti ohitse menee ja mietittiin jo sitten sitä, että voitaisiko tässä miettiä sitten tietyllä tavalla niin kuin jatkumoa sitten, että miten yritys voisi sitten valmistautua sitten ikään kuin jatkoon, että tulisiko tästä sitten uutta tämmöistä liiketoimintaa. Ja näitä tuloksia nyt sitten meillä on, ja näitä mä ajattelin tässä teille kertoa. No ensinnäkin niin katsaus vähän, että minkä näköisiä virtuaalisia elämyksiä nyt yleensä on matkailuliiketoiminnassa, niin valtaosa on itse asiassa loppukäyttäjille ilmaisia. Et jos te googlettelette, niin tyypillisesti löytyy tämmöisiä 360 kuvia tai videoita, jotka tutustuttaa teidät johonkin tiettyyn kohteeseen, ja se on niin kuin se tyypillinen toteutus, mitä vastaan tulee. Sitten on tällaisia paikan päällä koettavia, on esimerkiksi lisättyä todellisuutta hyödynnetty, on hyödynnetty virtuaalilaseja, esimerkiksi vaikkapa museoissa on tällaisia virtuaalilaseilla toteutettuja niin kuin kokonaisuuksia. Sitten on olemassa niin kuin tuohon lisättyöllä todellisuudella on esimerkiksi sellaisia luontopolkuja, jossa on jonkinnäköisiä tämmöisiä skannattavia ikään kuin objekteja, joista sitten saa lisäinformaatiota. Tämän tyyppisiä lisättyä todellisuutta hyödyntäviä tuotteita on kanssa olemassa. Ja nekään ei tyypillisesti mitään maksa mitään erityistä, että ne kuuluu monta kertaa siihen pääsylipun hintaan tai siihen elämyksen ikään kuin hintaan, että ne on paikan päällä koettavia. No meidän asiakkaat, mitkä oli meidän hankkeen toimissa mukana, niin ennen kaikkea halusivat hyödyntää virtuaaliteknologiaa oman yrityksen brändäämistä tai markkinoinnissa, että he niin kuin koki, että tästä voisi olla niin kuin ikään kuin erottautumistekijänä tai muuna tämmöisenä vähän uutta ajatusta sitten, että miten sitä voisi hyödyntää niin kuin sen markkinoinnissa nimenomaan.
Meillä ei varsinaisesti niin kuin yritykset lähteneet tekemään omaa tämmöistä virtuaalimatkaa tai tuotetta niinkään. No sitten taas jos me katsotaan niin kuin näiden niin sanottujen XR-yritysten kannalta, XR niin kuin terminä kattaa sitten kaikki nämä erilaiset virtuaaliset ratkaisut, esimerkiksi lisätyt todellisuudet tai VR-lasit tai tämmöiset, että se tulee sieltä. Niin heidän kannalta katsottuna niin matkailuala ei ole mitenkään ihan mielettömän mielenkiintoinen, että paljon kiinnostavampia heidän näkökulmastaan on esimerkiksi niin kuin teollisuus, isot teollisuusyritykset, rakennusteollisuus esimerkiksi, taikka tarve nähdä joku miljardi-investointi, että miltä sen niin kuin voisi näyttää, niin siellä ikään kuin liikkuu semmoinen iso raha ja nämä teknologiset vaihtoehdot ja ratkaisut on niin kuin rakennettu pääasiassa sinne, josta sitten on sitten taas niin kuin tullut jonkunnäköinen tämmöinen mahdollisuus hyödyntää niitä sitten myöskin vaikkapa matkailualalla. Että tämmöinen ikään kuin tilanne meillä on tässä. Sitten meillä on joitakuita kaupallisia tuotteita, että näitä rupesi tulemaan sitten, niitä ei oikeastaan ollut yhtään, voisin väittää, semmoista kunnollista virtuaalimatkaa ennen pandemiaa, mutta pandemian tullessa niin rupesi tulemaan sitten tämmöisiä virtuaalisia tuotteita. Ja Suomessa on parikin toimijaa, virtuaalimatka.fi ja Visitlo, jotka tarjoaa kaupallisesti tarjoavia virtuaalituotteita. Tyypillisesti ne maksaa noin 10-20, kestää noin tunnin, miten ne toimii. Asiakas osallistuu omalta PC:ltään sinne, saa jonkunlaisen linkin ja sitten ajan, jolloin se matka on. Sitten osallistutaan siihen, sieltä tulee se opas mukaan ja oppaalla on siellä jonkunnäköinen video, tyypillisesti video tai jotain kuvia, jotka hän ikään kuin näyttää vähän samalla tavalla kuin mä näytän tässä webinaarissa tätä mun näitä kalvoja. Ja hän opas sitten ikään kuin kertoo ihan vastaavasta, kun nyt itsekin tässä kerron, että minkä näköinen, mitä tässä ikään kuin tapahtuu tässä matkan aikana. Ja se, mikä siinä koukuttaa, niin on tietysti sitten se tarina. Että se tarina, siihen tehty käsikirjoitus, siihen tehty kuvaus, niin se on mielenkiintoinen. Ja se on ikään kuin se, minkä takia sitten se asiakas haluaisi ostaa tämän tuotteen. No, se on totta kai paljon edullisempi myöskin, että harva nyt matkustaa ulkomaille parilla kympillä, että se on myöskin totta kai, kun tässä puhuttiin äskeisessä puheenvuorossa niin kuin kestävästä matkailusta, niin se on hyvin kestävä, ei tarvitse niin kuin matkustaa mihinkään, ei tarvitse käyttää lentokonetta eikä muuta, että se silläkin tavalla ikään kuin on niin kuin erilainen matka. Täällä on myöskin semmoista tarjontaa, että on valmiita tallenteita, joihin voi tutustua itsenäisesti ja silloin se ei vaadi sitä niin kuin ajankohtaa sitten. Samalle matkalle osallistuu muitakin. Itse osallistuin muutamalle tämmöiselle tämän hankkeen aikana. Tyypillisesti mukana oli ehkä 10-20 matkustajaa muita ja oli kyllä ihan mielenkiintoinen kokemus kyllä osallistua tämmöiselle virtuaalimatkalle, että jos se ei koskaan ole ollut, niin kannattaa kyllä mun mielestä ihan kokeilla ja osallistua. No sitten on lisäksi tämmöisiä museoita. Meillä esimerkiksi hankkeessa on ollut Serlakkiusmuseo, joka tarjoaa myöskin sitten tämmöisiä virtuaalisia opastettuja kierroksia ryhmille. Eli tällaisiakin kaupallisia tuotteita on tarjolla. No sitten mitä kansainvälisessä matkailumarkkinoinnissa, niin yllättävän vähän on ollut kyllä, että jännästi Suomi tuntuu olevan tässä taas aika lailla edelläkävijä tässä meidän jutussa. Ja yksi tällainen toimija tuli markkinoille, joka oli tämmöinen kuin Heuko-niminen toimija. Ja se vaikutti hyvin lupaavalta. Ja he äkkiä keräs ikään kuin omille listoillensa erilaisia tämmöisiä, voisi sanoa, tubettajia tai oppaita tai muita vastaavia, jotka teki tämmöisiä virtuaalisia elämyksiä. Ja siitä teki mielenkiintoista sen, että
että ne kaikki oli ikään kuin ilmaisia, mutta sitten sille oppaalle pystyi halutessaan jättämään tippiä. Ja sillä tipillä sitten rahoitettiin sen alustan kehitystä. Ja se oli kyllä kieltämättä ihan mielenkiintoinen, että itse kanssa osallistuin muutamalle semmoiselle. Ja huomasin, että sellaiset oli kaikkein mielenkiintoisempia, jotka vetivät yleisöä kaikista eniten, jossa oli joku ikään kuin tarina sitten mukana, että käytiin esimerkiksi vaikkapa jonkun Sherlock Holmesin jalanjälkiä vaikkapa Lontoossa tai joku tällainen niin kuin tarinallinen juttu. Mutta nyt sitten tämän kevään 2023 aikana tämä Heuko lopetti toimintansa. En tiedä miksi, eikö se sitten ollut kannattavaa vai tuliko sinne jotain muuta, mutta tosiaan niin tämän Heukon lopettamisen myötä niin oikeastaan tämmöinen eurooppalainen toiminta on mun käsittääkseni varsin vähäistä. Löysin kuitenkin tuommoisen linkin. Tuossa tuon linkin takana oli 10 erilaista toimijaa. Sen verran vilkasin niitä, että osa nämä on ilmaisia ja osa maksaa sitten jotain, mutta en ole kyllä kokeillut sitten käytännössä, että minkä näköisiä ne vois olla. Mutta että jotain on, mutta hyvin vähän on. Ja suomalaisista virtuaalista elämyksistä niin mainittakoon ehkä tämä Saunakonkeli. Saunakonkeli on tamperelainen tämmöinen elämys, voisi sanoa yritys, ja he on tehneet virtuaalisia saunaelämyksiä sitten Japaniin. Ja ihan saaneet kyllä hyvää ikään kuin kokemusta, että jotain on kokeiltu, mutta hyvin vähän näitä on markkinoilla ollut. Ja äsken kun kuulitte tästä datahopista, niin ei siellä kyllä kovin montaa virtuaalista elämystä varmasti kyllä ole vielä edes tarjolla. Eli matkailu, niin kuin sanotaan kansainvälisessä mielessä, niin hyvin hyvin vähän. No mitä syitä sitten on, miksei niitä ole siellä? Niin keräsin niitä syitä tähän nyt oikeastaan kahdesta puolesta, että toinen syy on se, että itse tuotteessa voi olla niin kuin vaikeuksia, että sen tuotteen rakentaminen ei ole helppoa, että siinä tuotteessa helposti lähtee kopioimaan sitä livenä tarjottavaa elämystä, vaikkapa jotain kävelyretkeä jossain. Ja loppukäyttäjä vertaa sitä elämystä siihen live-elämykseen, ja silloin se virtuaalinen elämys jää vähän niin kuin vähempiarvoiseksi, tai sen niin kuin elämyksellisyys jää ikään kuin vähäisemmäksi kuin sitten se livenä koettu. Ja meidän kokemusten mukaan niin tämä kohderyhmä vaihtuu. Ne, jotka haluaa lähteä virtuaaliselle elämykselle, on todennäköisesti eri ihmisiä kuin ne, jotka tulee niin kuin ihan fyysisesti sinne paikalle. Ja tämän myötä pitäisi ikään kuin lähteä miettimään vähän uudestaan koko sitä virtuaalista elämystä. Ja me ollaan esimerkiksi hyödynnetty sitä elämyspyramidia ja sitä ikään kuin kokeutu sitten tai sitä kerrottu yrityksille ja opastettu yrityksiä sen käyttämiseen. Mutta toistaiseksi siellä ei oikein ole sellaista tuotetta, joka olisi ikään kuin rakennettu ihan virtuaaliseksi ja sellaiseksi, että mitä pystytäisiin hyödyntämään vaikkapa aikamatkailua. Että aikamatkailua, mennäänpä jonnekin niin kuin 1800-luvulle vaikkapa. Taikka voidaan niin kuin mennä eri paikkoihin, voidaan mennä tulivuoren sisälle, taikka voidaan matkustaa Marsiin. Niin tämän tyyppisiä niin kuin elementtejä puuttuu noista elämyksistä, että ne on sellaisia oikeasti tehtäviä juttuja myöskin. Sitten tuo kolmas, tuossa luulisin, että on myös aika haastavaa, että silloin kun asiakasta ei näe, esimerkiksi niin kuin nyt mä en näe teitä siellä, niin tämmöisen elämyksen taikka webinaarin pitäminen on itse asiassa vähän hankalaa. Et ei näe sitä niin kuin ilmettä, ei näe sitä, että pitäisikö mun pysähtyä, pitäisikö mun mennä takaisin, pitäisikö mun selittää joku asia vielä paremmin, niin tämä voi olla kanssa yksi ongelma tässä. Eli siinä on yksi, mikä on haastavaa. Mutta sitten tämä toisaalta, tämäkin on haastavaa, että eihän näitä markkinoita ole oikeasti edes kokeiltu. KV-markkinat, ne on mun mielestäni kaikista lupaavimmalta vaikuttavat tässä ihan täysin kokeilematta. Tyypillisesti kaikki rahoitus laitetaan aina siihen itse tuotteeseen. Esimerkiksi mekin on laitettu rahaa tuotteeseen, mutta sitten taas markkinointiin ei niin kuin oikeastaan mitään.
Ja olisi tosi mielenkiintoista ikään kuin nähdä, jos me tehtäisiin kerrankin toisella tavalla, että me laitettaisiin kymmeniä tuhansia vaikka siihen markkinointiin, eikä siihen tuotteeseen. Koska väittäisin, että niitä tuotteita meillä kyllä nyt on jo. Meillä on hirmuisen määrä niin kuin materiaalia kuvattua pitkin poikien Suomeen. Että se on kyllä kondiksessa, mutta siitä markkinointiin sitä rahaa ei niin kuin jostain syystä laiteta. Toisaalta se rohkeus. Matkailualan yrityksiltä meidän kokemusten mukaan puuttuu niin kuin rohkeus kokeilla tuotetta markkinoilla. Me ollaan esimerkiksi tehty useita opastuksia yrityksille, missä on niin kuin yritykset itse tehneet 360 videoita ja kuvia. Meidän mielestä ihan hienoja, hyvännäköisiä ideoita, mutta sitten se julkaisukynnys ei jostain syystä nekään mene sitten markkinoille edes niin kuin omiin Facebook-julkaisuihin tai mihinkään semmoiseen, että joku semmoinen niin kuin este siinä sitten on, että ei niin kuin mukamasten kehtaa tai mitä ne asiakkaat siitä tuumaa, ei ole rohkeutta kokeilla. Ja sitten totta kai aivan minimibudjetilla tai nollabudjetilla sinne markkinoille mennään, että se markkinointi on sitten sitä, että tehdään se postaus sinne omalle FB-alustalle, Facebookiin tai Instagramiin tai jonnekin muuhun ja sitten sillä hyvä. Että sitä sitten näkee niin kuin joku sen 100 ihmistä hyvällä säkällä. Ja totta kai tuo kansainvälinen markkinoille pääseminen, se ei ole helppoa hommaa, että sehän vaatisi sitten sen yhteistyötahon olemassaolon joku, joka auttaisi siinä myynnissä ja markkinoinnissa sitten sinne kohde markkinoille, sanotaan vaikkapa tänne Saksaan. Tuossa viimetteeksi mä niin kuin keräsin vielä muutamia tämmöisiä referenssejä teille. Tuossa nyt on esimerkiksi tällaisia, mitä voitte katsella. On olemassa erilaisia live-kameroita. Otin tuohon nyt esimerkkinä tämmöisen Nuukin lentokentän Grönlannissa. Sitten on nuorisokeskus Marttisen virtuaaliesittely. Marttin on ollut meidän asiakkaanamme ja he on rakentaneet sitten tuon virtuaaliesittelyn ikään kuin meidän hankkeen, niin kuin hankkeesta saatujen ajatusten myötä. Sitten tuossa on Narvan maatilamajoitus, heidän virtuaaliesittelynsä ja sitten on Sellakkiusmuseoiden tämmöinen virtuaalinen tuote kouluryhmille, niin siinä on niin kuin muutama tämmöinen referenssi. Ja jos on jotakin kysymyksiä tai ajatuksia, niin mä mielelläni vastaisin ehkä niihin ennemminkin, kun höpöttäisin tässä nyt tähän enempää. Joo, täällä on kysymys, että millä tavalla nämä yleisöt sitten eroavat, että onko siellä esimerkiksi liikuntaesteisiä sitten, jotka lähtee näille virtuaalimatkoille? Kyllä, niitäkin voi olla joo. Että mun käsittääkseni vielä ei ole ollut sellaista, että olisin, otas nyt, missä mä nyt olin sitten, tästä puhuttiin täällä, tuossa oli tämä tuote, niin kyllä meillä esimerkiksi oli semmoinen, että muhun otti yhteyttä vaikkapa vanhusten talo, että vanhukset olisi toivonut pääsevänsä virtuaalimatkalle ja kysyivät sitten sieltä, että minkä näköisiä olisi, niin kyllähän se nyt, jos ajattelee, että siellä on sitten liikuntakyvyttömiä vanhuksia, niin kyllä niille tehtävä virtuaalimatka varmasti olisi erilainen kuin vaikkapa jollekin toiselle. Kyllä, tämähän just tämmöiset erityiset ryhmät niin kuin asiakkaana kuulostaa tosi mielenkiintoisille. Nyt joku vielä kirjoittaa tuolla kysymystä. Joo, lopettiko Airbnb myös virtuaalimatkat Airbnb Experiences-osiosta? Siis vuonna 2020 niitä on tullut ja ne vaikuttivat mielenkiintoisille. Joo. Oletko kyllä kai, niin. En osaa kyllä tuohon sanoa, että melkeinpä sanoisin, että todennäköisesti lopetti, että kyllähän se ainakin mitä Suomessa niin kuin havaittiin tässä, niin toi kysyntä väheni selkeästi sitten tämän pandemian loppuessa. Ja esimerkiksi suomalaiselle asiakkaalle tehtävät virtuaalimatkat alkaa yleensä siellä sanotaan lokakuussa ja kestävät ehkä jonnekin helmi-maaliskuun loppuun. Ja kesäaika taas on sellainen, että suomalainen matkailija haluaa niin kuin kokea niin kuin
fyysisesti nämä matkat eikä ole kiinnostunut tästä virtuaalisesta matkasta. Aivan, eli tässä on niin kuin, kyllä paljon kehitettävää ja paljon mahdollisuuksia, mutta joo, ja ennen kaikkea ehkä sitten sinne niin kuin siihen hiljaiseen aikaan. Et jos nyt ajattelee vaikka suomalaista matkailujärjestäjää, niin se hiljainen aika nyt tyypillisesti on sitten jossain siellä talviaikana, niin sinne nyt ensisijaisesti ehkä sitten tässä olisi mahdollisuutta niin kuin rakentaa sitten jonkunnäköistä toista kivijalkaa. Ja jos yleisesti ottaen ajatellaan, että lähdetään hakemaan uutta liiketoimintaa matkailualalle, niin ei mulla kyllä tullut tämän hankkeen aikana niin kuin mitään muuta mieleen kuin tämmöinen virtuaalinen ikään kuin elämys tai matka. Että kaikkea muuta nyt varmaan on jo näiden vuosien aikana kyllä kokeiltu. Joo. Esimerkiksi erilaiset elokuvafestivaalithan on hyvä tämmöinen virtuaalimatkan kohde, kun siellä on sitä jo niin kuin perustuu semmoiseen visuaaliseen materiaaliin, jota voi niin kuin lähettää sitten helposti. Mutta liikutaan eteenpäin, meillä on rajallinen aika. Suuret kiitokset, Vesa, tämä oli tosi kiinnostava ja kiinnostava aihe. Sulle voi varmasti laittaa kysymyksiä, jos vielä herää. Ottakai, juu, ja mä laitan nämä materiaalin kyllä teille kaikille jakoon. Että ilman muuta oli kyllä ilo ja kiitoksia aktiivisuudesta ja toivottavasti tästä oli jollekin jotakin iloa myöskin, että saatte ajatuksia. Kiitos. And now we are changing presenter. We are welcoming Agnieszka and Paul from Levi, and they are going to tell about their enterprise, hotel enterprise in Levi. Hello, Paul and Agnieszka. Welcome. Hello, can you hear us? Yes, we can hear you. Excellent. You can actually introduce yourselves and tell whatever you want about your background, and if you have a presentation, we could try to put it on. Yes, great. Yes. Hello, everyone, and thank you very much for inviting us. So we are Agi and Paul. Hello. We set up a company called Foxfires in Levi, Lapland. I am originally from Poland. Paul is from UK. We live in London for 15 years, and with the age, we start feeling a bit rush with our life, and we were looking for different ways of living. We were working both in offices, had very, very busy life, and we were looking across the globe for a place for us to have more space, to have more nature. We really didn't know where to go. We were thinking France, Spain, Poland, many, many countries. And then we came to Levi for holiday. And after one day, we knew this is the place. So it took us around a year to move here and start building our house and our business. And here we are, 5 years later, this is our home. And as many people say, we are living the dream. Can you see our presentation now? Yes, we can. Perfect. So again, thank you very much for inviting us, and we will be telling you our experience with marketing, especially with very low budget, as many of small companies, we don't have big budget for marketing, what we do to actually be fully booked. So when we moved here 5 years ago, we set up Foxfires, and we were thinking, how can we promote Foxfires? How can we let people know we exist and we have a product they might want to experience? At that time, we only organized private Aurora hunt. We didn't have the house and the business as it is now yet. We were looking at a very traditional way of marketing, which is printing the flyers, putting adverts in local newspaper, in the brochures, all this traditional way of marketing, which are quite expensive,
And actually, they don't work that well in what we do here in the destination we are, because when we printed flyers about our business, the flyers were only in one location and they were actually lost amongst other flyers. So the customer, the tourist who came to Levi, that person needed to go to this place, pick up our flyers, read what we offer, and then most of the time they already had full agenda while coming to Lapland. They didn't have time to fit our experience. But we didn't really knew any other way of letting people know. Obviously, with every single guest, they were so kind to put a very kind feedback on TripAdvisor, and this is how people mostly find us. But again, that's, you know, very narrow kind of way of marketing your business. One of the first thing we did also is to brand our car. We were thinking in a creative way. We were thinking, okay, we have a car. It's gonna be quite expensive to do that, but this is one payment. And then you have the branding forever. And people will see you. So we were thinking, especially Paul, he had these ideas of putting our logo, putting what we do in a car. And this is a billboard. This is a billboard which is moving and people are seeing you. And one of our, well, our first guest, our first customer actually found us with the branding on our car. So it works. Also, when we are traveling across Europe and we are checking analytics for our website, we can see increase on which country we are, the website hits are increasing. So again, it works. And then before we actually moved here, we knew about Instagram. I remember someone told us, oh, you need to be on Instagram. And we were like, what is Instagram? Yeah, we are almost 50 years old. So we were a bit behind all the social media. And we set up an account for our dog first. So our dog has an account just for us to play and discover what is this Instagram. Then we set up our account for Foxfires. And I remember one of our first accommodation guests, she was working in a marketing and she looked at our Instagram and she says, oh, I'm a bit confused. What are you doing? Are you a business? Are you running a blog? Is that a personal account? I don't know what you are selling. So we kind of step back and we look at our Instagram account and we say, she's right. I have no idea. If I am a customer who is looking at our account, I have no idea what products we have, what we are selling. So that was really the point where we say, okay, let's research. So social media, we actually discover, is a super powerful tool for marketing, and it's free. It is free, you don't pay anything. I think it's free, but the payment you are doing is your time. You have to put time to be successful in social media. So we have Instagram account, we have TikTok account, but we are not using it. However, now we are in this stage where our customers are putting videos on TikTok and future customers are finding us and booking with us. So they are actually doing marketing for us at the moment. We are planning also to have one or more other social media platforms. Depends how busy we will be in summer. We have a lot of projects to do for this summer. So Instagram is free, and Instagram is actually, or any social media, is connecting you, your business, or whatever you do with a potential guest, potential clients from all over the world. And this platform actually allows you to connect your business emotionally to the client and motivate that client, that guest, to actually buy your product or stay with you or use your services.
And this is happening very often. And this is, for us, it was very strange. Beginning of last season, we had bookings and then we start receiving emails. I just book a room with you. Where are you? Which airport? What else to do there? And we're like, okay, so you don't know where are we. You know we are in Lapland, of course, but where in Lapland? What you can do? And you book because you are coming here so far from everywhere because you saw our place and you want to stay with us. So then we realize how powerful social media is. And the way how we run social media is that we want to create this connection. So we, as I say at the beginning, it's free, social media marketing is free, but you have to spend a lot of time. So we were sitting and thinking, how can we run this to be successful? Because that's our tool to show our product to the world. So we set up a strategy, and the strategy is all about how you run the technology, how you run this platform. What we are planning, what we are doing, you obviously can run that in different ways. A lot of people are coming and taking videos, taking photos, putting this on social media and letting people know about us. And we could take this free, create content and put in our social media, and that will be quite fast. We don't need to spend much time. Obviously, you always need to tag the creator, and that's it. But we were thinking, not every post is showing our place how we want people to see it. We want people to see our place with our eyes because we created it and we love it so much. Every single detail is made by us, picked by us, handmade by Paul, so we have love to what we do and what we created. So we decided we prefer to spend a lot of time and effort, and we will be creating the content for our Instagram account. You need to think about the strategy, who do you want to reach and what you want to achieve, and what message you want to pass. And then learning, that's the time spent. So we learn so much. We put so many hours in learning about platform, about how to make videos, many things. And learning is a process that will never end, at least for us. This summer, we will put at least 40 hours a month for learning. And I'm talking about many, many things, not just how to run Instagram. That's very, very tiny part of the learning we are planning to do, but constantly learning new things and improving. So our video making skills are very basic, and the aim is to be very professional. That might take years, and that's fine, but we will go there. So you can see you always need to improve things and be interested for people that they are watching you, because they have so many accounts, so many amazing, amazing creators there. So you need to do something unique for people to stay with you, or you need to give people something that they say, okay, I will follow them because I have information. The strategy also for us is, if you go to our Instagram and you see we don't only promote us, because it's not about us only, there are many people who are not staying with us because our prices are quite high, and people at the moment, they say we would like, and hopefully in the future, but not at the moment, but they are coming to Lapland because we post something and they have this connection with us and they are asking us questions. And this is absolutely beautiful thing that we achieve at the moment, that we don't only promote Foxfires, but we promote Levi and we promote Lapland, because you guys know how Finland is amazing, how Lapland is amazing, but many people, they have no idea. They think Lapland Aurora. It's not just Aurora, you know that.
but followers, they might not. We want to show them the forest. We want to show them the feeling when they go to sauna and they sitting in front of, you know, the forest, and they see wildlife and this peace and quiet. There is nothing, it's just nature and them. And this is what we are trying to show. Come here, come to Lapland. You don't need to stay with us. You don't need to book with us anything. Just come and see and experience. We have such a great passion for Lapland. Hey, we move here. Just after one day, we decided to move here. We came here, we spent one day, and we decided to move here. It just felt right in our hearts. So we want to share this passion for this beautiful place with other people. Obviously, respecting a lot of things, and Paul will be talking about this later. And then the last part of the puzzle, let's say, it's that we need to create inspiring content, inspiring people to do things in the right way as well. We want to educate people. As you might probably know, we have a lot of issue with littering in Lapland. We want to educate people not to litter, keep nature clean and tidy, and many other ideas we have. And we need to be creative because, as I say, there are many accounts, many companies, many blogs, influencers, and you need to be creative to actually tell people, stay with us. So you will see all this information, all these useful things, tips, and, you know, but also we will give you information about things, and we will give you something nice, something pretty, something interesting. And by creativity, actually it's funny because if you go to our Instagram and you see our posts in summer when we have time now, you see the creativity is completely different than when we post in winter. In winter, we don't have 5 minutes for anything, but we need to put so many things in 24 hours. So it's funny because these beautiful videos showing the feeling of summer, you know, you go out, you swim in the lake, and we spend a lot of hours making the video and putting it together. And then there is a video I recorded in winter of our kota, and I just took my phone and I just very slowly showed the kota for a few seconds, and that got over 5 million views. So creativity, you don't need to really always spend a lot of time. You just need to see the beauty of something and show this to other people. Yeah, I can add to that is that we were looking at older photos, and we were looking at photos from the middle of the winter with all the trees covered in snow. Oh my God, that's so beautiful. And for us, I don't even remember seeing the trees like that. We were so busy all winter, but they were there and we took pictures of it, but we didn't see it. And of course, any content that you put out like that, the customer, the international customer, and even now customers from Southern Finland, they haven't seen that sort of scenery maybe before in their life. And so even just the most basic video or photograph of something very lappish, deep winter, is mind-blowing for so many other people in the world that grabs their attention perhaps more than a video you spend hours and hours piecing together about kayaking on a lake or something. But in fact, people already relate to that and they know that. Yeah. But seeing something otherworldly like Lapland, that, yeah, really sparks something in people. And we get a lot of hits on the very basic shots of trees and the kota, mostly the kota. Yeah, mostly the kota. But also some of our guests, they never saw snow before. So as Paul says, yeah, it's so unique. Where we are, it's just so unique. Right. Now, Paul, over to you. And so moving on to the idea of the sustainable travel, we obviously as a business try to be as sustainable and environmentally friendly as we can, and looking at sustainability as an environmental aspect. So
Breakfasts, we serve a lot of bilberries and lingonberries. That we forage. Yeah, and so in order to make that a more environmentally friendly offering at breakfast is all pretty much all the berries that we serve throughout the winter are foraged during the summer by us, sometimes by friends, but mostly by us. And we need to collect around 20 kilos of mustika to get us through the winter season to serve the breakfasts. So that keeps us busy in the late summer. And therefore, we can then reduce even just a small amount of packaging, because by the time everything, I don't know what it's like in the south of Finland, but up here, everything is coming packaged in a lot of plastic. So that then leads on to the fact that we would love to use more local and organic products in our food offerings. But in Lapland, that's more tricky, but we keep trying, because obviously everything is being hauled up here by road from the south. So again, we just try our best to use either finished products or products from as nearby around the Baltic as we can. And that goes for pretty much all the furniture and the design here in all of Foxfires. We've only sourced products from either Finland or the Baltic states. So everything here is has as lowest mileage possible. We also only work with the smaller companies here in Levi when it comes to offering activities. The smaller companies, generally man in the van type operations, husband and wife teams, they obviously have a much smaller environmental impact, but generally compared to the bigger operators, they understand more and they have more care for the environment and they want to work in a more sustainable fashion. And because of their small size, like us, we're able to adapt quickly and pick up on new opportunities. So that's really important for us. And then obviously supporting the smaller businesses here by trying to get our customers to use them and working together with those other small businesses, we keep this whole industry here alive, because it can't just survive on the bigger players. Because if it's just the bigger players, they only want to work on the mass market tourism. I might just come back to that at the end. Going back to the more environmental impact of what we do here is that there's no single-use items being used. We even use linen napkins at breakfast, and there's no single-use plastic bottles or anything like that. We're lucky that we don't need to offer our customers water bottles. They can use our super clean tap water up here. And we're happy to fill their water bottles. Many come with their own water bottles, reusable, or flasks for hot drinks. So it is good that they can use the tap water here. And again, all the products we use in the bathrooms of the hotel are organic and not small. Yeah, of course. Yeah, they're not single use either. They're all reusable containers. So we just top up from the larger supplies. And then, so we've used that. I'm just checking the things. All the bathroom, the water supply, all the bathrooms, they're all on the water limiting shower heads to try and reduce the amount of water we use. And of course, the biggest, single biggest environmental impact we have here is obviously electricity use. And that we use a green Nordic hydropower to make sure that at least the biggest thing that we're using is ideally the greenest thing that we're using. And therefore, we can feel a little bit happier about that. And then all the bulbs, LED, and we just try to keep the electricity use
as low as we can, but at the same time, we also are in Lapland where 24/7 during the deep winter, we need the lights on. So there's a trade-off, and obviously you're a tourism business and people want to feel that winter wonderland warmth. So we do have a lot of fairy lights. They're all LED, and that's how we try and mitigate that. Educating the guests about their environmental impact and our environmental impact is something that we're just starting to realize is more and more important. The idea of being certified is something we're definitely looking at. We try our best. We've been through the Green Key process. We've looked at all the tick boxes. We've tried to tick off as many as we can, probably more than we need. And we are considering the idea of certification. I don't like the idea of having to pay someone for a badge to say, hey, look, we're already doing this. We can tell the world this is what we're doing. And using our free marketing of the social media, we can get that message out very well, we think. But we're looking at that because we are signed up to Sustainable Travel Finland program, but we only started when it was first launched. And at the time, everything was finished. So I was struggling a little bit with the process on that. But yeah, we're looking at that. And I think we'll definitely be adding an environmental impact sustainability aspect to our website so customers can come and see that. But the biggest issue we have here in Lapland, for me, is how do you run a sustainable tourism business and resort like Levi when over half of the customers that are coming here or more are flying here and the others are driving 5 to 15 hours from the south? So it's very difficult to sort of harp on about how great we are at, you know, being environmentally friendly. The resort claims to have all green energy and it is doing like one of the greenest ski resorts in the world. And yet all the customers that are coming, the tens and tens of thousands of customers that come, have a huge environmental impact. And the argument of using the virtual tours is great. I think there's a lot of customers who can't afford to come to Levi or aren't in a position to come to Lapland. Those ideas could work very well, and we've heard case studies of virtual aurora hunting where they were fully subscribed to their aurora hunts and doing them 3-4 times a week during the pandemic. We will investigate whether there's a market for, say, a virtual sauna experience, something that we could offer, or virtual tours of foxfires, and maybe even virtual tours of the wider Levi and Lapland. And we're so lucky that Aggie's hard work with the social media has paid off, and now we have huge number of followers compared to the size of business that we are on all platforms. And we can use them almost as a sounding board. We can ask questions to them. They can tell us what they want, and we can then adapt products specifically that we know there's a market for. So yeah, going back to some of the points earlier, it's something that we'll definitely look into over the next few months when we've got some downtime now in the summer. I think that comes to the end of my sustainability, but what's next? Yeah. So yeah, thank you. And if you've got any questions in English, would be great. Yeah, we are now here. We are free. We are not leaving Lapland. We came here. This is our home for 12 months a year. It's not just for winter and the business. That's home. That's where we live. And we have time. So if you guys have questions, you know where to find us. Thank you very much. Thank you so much. This is so interesting and seems so lovely. There's a question. You mentioned that you collect the berries. Do you collect any other things from the nature that you can utilize in your business? Oh, yes. Yeah, so oh, yes. I think we counted recently there were 13 or 14
edible plants just on the property here at Foxfires. Mm. So we pick a lot of that. We're picking, yeah, mostly berries. Yeah, Maito Horsma, this is one of my absolute favorite. And as you guys know, it's super healthy. And I'm so excited because the snow just melted. The last snow melted yesterday in our garden, and I see little shoots of Maito Horsma now. So I can't wait to collect them and to fry them like asparagus, and to collect the flowers. We dry the flowers, and we are using all these beautiful ingredients for our guests in breakfast, and they are like spruce tips that are coming very soon. We already see little things happening. There is a meadow sweet. I don't remember how to call it in Finnish, but it's just in our garden because we have little stream, and gooseberry is always helping our little dog, helping me to collect. And then we are making, infusing with the meadow sweet, infusing panna cotta when we make some little sweets for breakfast. So there are many things. The only thing we collect but we don't share with our guests are mushrooms, because mushrooms, it's very sensitive subject. So we collect them and we eat them, us and our friends, but we don't really offer this to our guests. Lovely. Thank you for this. And I recommend everybody to check out the Instagram feed on Levi Foxfires. But time flies. We are moving on to our next presenter. Thank you, Agnieszka and Paul. It was lovely. Can't wait to visit your hotel. At least the sauna. Yeah, but now we're going to have the Spanish Tourism Office and Julio E. Jimenez Novella. I hope I pronounced it right. And Julio, I'm going to make you a presenter now. Here we go. Okay, you're on. And can you please put the presentation on? Do you see it? Can you see it now? No, it works. You're welcome. You can start. Okay. So thank you, Reta, and thank you, everyone. Thank you for the invitation, and thank you to Marketing Finland for choosing us, or for inviting us to give us a brief presentation on remote working and tourism trends. So as we used to say in Spain, the shorter the better. So I'm going to do my best also to reduce all the information I have in here regarding Spain. And I think it's very, very interesting because we've been in this very webinar, we've been traveling between different destinations. So we had these first moments where we were enjoying Finland as a whole. And then we move also to Levi. I'm also looking forward to visit you guys in Levi. The pictures were amazing. And now we're going to go south, and we are going to talk about Spain as a tourist destination. So the concept of the presentation is basically this. So we're going to start talking about promoting Spain. So this is going to have a very B2B taste. So the whole flavor of the presentation is going to be basically talking about how we promote Spain as a tourist destination. How is it going? And last but not least, we're going to also talk about remote working. Hopefully, some of you will eventually join us in Spain when remote working. So let's go first with promoting Spain in Finland. I really, really hope that you can see the whole presentation like full screen and properly. So basically, this is an anomaly. Like, why a country that is 3,300 kilometers away from Finland is the third most visited country from Finland? And it is very, very embedded. The very concept of taking some days off in Finland and visiting Spain is very embedded within the Finnish culture. So we got some data in here. So 90% of Finns are aware of Spain as a tourist destination, which is it's okay. It's not like this everywhere in the world. So being
being conscious about some country as a possible destination, tourist destination, it's a very nice thing, because like if you allow me, philosophically, basically it's choosing the place you want to be if you're free enough and you count with the resources to move freely. So it's an honor also to be chosen as a country for tourism, because it's basically, you know, choosing our country to visit when you have some available time and also some resources to move yourself to our country. So what an honor. And also I was saying that this is very, very embedded, like the visiting, the visit of Spain from Finland, it is embedded within the Finnish culture. I don't know if you know Olli Halonen, this pop singer that I really like, and basically he has a song called Pohjola, and in that song called Pohjola, but that basically talks about Finland, he says something like, no tervetuloa Suomeen, tällä asu katajinen kanssa, mut joka Espanjan muutosta haveille kun lottoa tekee. So basically it says that it is embedded into the Finnish culture to visit Spain, or to dream, to wonder about visiting Spain when buying a lottery ticket. So it is a thing, I would say. But of course, one of the key elements when we promote Spain as a tourist destination is, of course, the amazing weather. And this is one of the key elements. But also, it's not just that. And also, I would like to ask Reta if she can play the video that we use in our promotional action, because in that video, actually, you can see that the number of pictures about beaches and coasts is not that intense. So we promote other actions. So please, Reta. Julio. Okay, so now back to the presentation. You may have seen the video and some of the products, some of the experiences that we sell or that we promote. But also there's much more. So in here you can see a glimpse of the range of products, of tourist products that we promote in Spain. So on the left side, you can see a beautiful Alhambra. The Alhambra is this Muslim ages fortress built in the 14th century, and it was the first UNESCO World Heritage Site awarded in Spain. On the right side, you can see Las Meninas, a portrait by Velázquez, depicting Philip IV, king in Spain, and you can visit and you can see Velázquez's Las Meninas in Madrid, in Museo El Prado. At the top,
the Camp Nou, one of the biggest football stadiums in Europe. And then in the center, of course, Spanish Ham. And at the bottom, you can see two examples of Spanish nature. On the left, a walking or a path trailing road in the Pyrenees. And then at the bottom in the center, two examples of the Iberian lynx that is basically animal species protected in Spanish national parks. This is our this is a very, very short slide about our strategy. So we got on behalf of Tour España, the destination management organization promoting Spain and Spain as a tourist destination around the world. We have our own strategy, a strategic marketing plan 2021-2024, where sustainability is key, not only environmental sustainability, but also social sustainability, and therefore the protection and the promotion of local communities in the tourism industry, and also the economic sustainability. So we aim to promote high added value tourism and profitable tourism for the Spanish industry. So as regards the Spanish Tourist Office in Helsinki, we aim for the three Ds, as we call it, which is deseasonalizing, so promoting Finnish tourists to Spain, or coming to Spain when the season is the lowest. Also deconcentration, so promoting visitors from Finland to be and to visit different Spanish destinations, so not the traditional ones, and there, and also diversifying, so promoting different kinds of tourist products and tourist experiences besides the traditional sand and sand. Also, our main goal is leveraging private investment. On top of that, from the Spanish perspective, there's also a huge impact and or a huge investment in the in our local communities. So the Spanish national, regional and local administrations have been working on the on a big investment fund coming from the European the European funds, the Next Generation EU funds, and that's actually one of the things I was in charge before coming to Finland. So as with Spanish Tourist Office in Helsinki, we basically promote Spain and Spanish destinations in Finland, along with our Finnish stakeholders. This is Agronomi Talo building in Casa Mirtori, and this is where we are located. So regarding major travel trends to Spain, I would like to first start with this connectivity map. So these are the spots in Spain where you can fly directly from Finland. And also there are many other Spanish destinations, for instance, Bilbao that is not shown in here, for instance, Valencia that is not shown in here, where you can visit via different European hubs. So for instance, Lufthansa and his hub in Frankfurt can, or you can use the hub in Frankfurt in order to visit also Spain. And also, for instance, Riga, it's an important hub with if you fly with Air Baltic. But it's not that that is not the only way you can reach different Spanish destinations. So also you can use the train. So we got high speed train, different companies, also including low cost companies that provide also an excellent service, and also conventional conventional trains. This is basically the main the whole Spanish train network. So regarding some data, we are on the way of recovering 2019. Standards. I think it's worth mentioning that 2019 was one of the best years in terms of the tourism history from Finland to Spain, and we are in 2022 we reach out 61% of the tourists if we compare, if we use 2019 as benchmark. But in this year, in 2023, we are improving, or we are recovering faster. So we really hope that winter 2023, it's going to be at least the season, or some months in the season, it's going they're going to be like the moment where we can happily say that the tourism trends have recovered in comparison to 2019. This is the main distribution between different regions. So, of course, the Canary Islands and Andalusia are the main regions
when visiting Spain, with over 65% of visitors. And also the average expenditure is increasing. So that is also excellent news. In a more marketing kind of approach, we are competing. Well, these are our competitors, main competitors, so Greece, Italy, Portugal, and Turkey. And we are very well positioned in terms of consideration, in terms also of purchase intent, which are the main parts of the funnel. And also we are leading also the satisfaction index. Let's jump into remote working in Spain. And I think this is excellent because, of course, we are talking about remote working in a country and specifically in a region, which is Helsinki Uusimaa, which is leading the region with more workers in, let's say, remote working schemes. So it is excellent to talk about this topic in this specific like framework. So Helsinki Uusimaa is leading in terms of regions, and I'm gonna show you why, different reasons why it is wise to spend some time, not only on holidays but also remote working from Spain. And these are the main reasons. So the first one is the climate. And of course, when I first came here, some Finnish friends, they told me, we strongly recommend you to have a break in the wintertime, because many months in the wintertime in here, staying in Finland could have an impact in your in your mental health. So, and that's what it did, and that's what a lot of Finns do. So Spain has 3,000 hours per year of sun, and also the mean or the average temperature is 15 degrees, but also it could vary. So in some places, for instance, Pamplona has an average temperature of 12 degrees, and for instance, Sevilla has an average temperature of 18 degrees along the year. So the climate is key, the weather is also key, and also the number of light hours, especially in the wintertime, it's also one of the main assets for us in promoting Spain. But also number two, the variety of locations. So you can visit or you can stay in big cities, for instance, Madrid or Barcelona, whose urban area gathers around 3 to 4 million people, which is rather big. Also, you can have like traditional, let's say, standard medium urban destinations. So, for instance, Sevilla, Valencia, Bilbao, they are like around the size of Helsinki city. And also you can have experiences in small cities. And small cities, let's say San Sebastian. So San Sebastian is 180,000 inhabitants. But also if you've been in Malaga, probably you've been also in Ronda. So Ronda, I would say, is a village, but it counts with 33,000 inhabitants. And also you can visit the countryside. And if you want more extreme experiences, you can also live in what we call the Spanish Lapland, which is the south part of Aragon and the north part of the Valencia region. Number three, the rich cultural experiences. So we are celebrating now 2023 Picasso year. So it's the 50th anniversary of the death of Pablo Picasso. But also you can find in the whole Spain top-notch museums, exhibitions, festivals, music, tradition and events, and also our gastronomy, which is one of the best in the world. Number four, if you stay in Spain, you are staying at home almost. You're staying in Europe, in the European Union. So we have European Union standards, European Union social security protection, no formal requirements, no visas, no paperwork. You take your ID card and you visit Spain. You take a flight and you visit Spain as you were visiting any other airport or any other destination in your home country. And also EU rules apply. So more and more regulation is now
let's say it's equal or apply the same regulation everywhere in the European Union. And also, last but not least, democracy, rule of law, human rights, which is something that, of course, we usually take for granted, but it's not the general rule in the rest of the world. Then number five, great communications. We count with almost 48 airports in the whole Spain, and also we have the biggest high-speed train network in Europe and the second biggest in the world. This is, I mean, an investment we started doing in late 80s, and of course this is something we can do based on the amount of people that live in Spain, which is around 47 million. Also nice bus connections, ferries to the Canary Islands and to the Balearic Islands, and also flight tickets discount for islands residents. The cost of living is, of course, the sixth reason in order to work remotely from Spain. Spain is, in the average, less expensive than Finland, around 21% less expensive. Number seven, the accommodation options, huge options. So any possible option for accommodation you can think of, you are going to find it in Spain, in different cities, in different regions, in different villages. But there are many options, from camping, glamping, five-star hotels, hostels, apart hostels, which is basically hotels with a small kitchen, and also for long stays. Many, many options are available. And then last but not least, also the internet connection. So broadband coverage is around 90% of the surface in Spain. So 5G in most of cities, leading. We count with the leading system for fiber optics in the south of Europe. And last but not least, taking extra minutes from you, a couple of extra minutes. Of course, the jewels of the remote working life: the Canary Islands and the Balearic Islands. So, as for the Canary Islands, I'm not gonna talk a lot because if you are more interested, we did organize a webinar in December last year about remote working in the Canary Islands. So I can share with you the presentation in case you are interested. As for the Balearic Islands, they count with the huge and amazing infrastructure for holiday tourism that they are now converting and transforming into remote working infrastructure for visitors all over the world. And then I'm going to show you also some hidden gems. So the region of Valencia, with cozy cities, sun, and an amazing food, the paella birthplace. Andalusia, so more like a holiday like, with beautiful and amazing cities, with one of the best protected historical heritage sites in the whole country. Madrid and Barcelona, which you know, global cities, and Asturias. Asturias is the off-track destination for remote workers. And that's it pretty much on my side. So thank you for listening. Thank you for being there. And Kitty. Thank you, Julio, for your lovely presentation. This was very informative. And I'll be absolutely considering about remote work, doing some remote work in Spain, especially during November. That sounds like a lovely idea. But indeed, we are actually a little bit over time now. All the presentations have been really interesting and lovely. And I'm sure that if people have some further questions, Julio, they can ask you via email or by calling you. I thank the audience and I thank all our presenters, our speakers. You were very lovely. Kiitos kaikille puhujille. Let's move on to the other tasks of this Wednesday, and I hope to see you again as our speakers. Thank you so much for the audience and the speakers, and see you soon. Bye bye. Bye bye.